Moro, tänään arvostelun vuorossa on itse asiassa uusinta arvostelua nimittäin Voittamaton isku, eli Best of the Best, paremmin tunnettuna elokuvan vuodelta 1989. Elokuvan budjetti oli 5 miljoonaa dollaria, elokuva tehty box-officessa hyvin vähän, nimittäin rahaa tuli 1,7 miljoonaa, aika huonosti. Mutta silti tänä päivänä tällä elokuvalla on hyvin paljon niin kuin siis tukijoita tällä leffalla, nimittäin esimerkiksi minä, Chuck Liddell, eli se entinen UFC MMA-star, se tykkää tästä elokuvasta hyvin paljon. Ja useita muita ihmisiä ympäri maapalloa on, jotka diggaavat tästä elokuvasta. Ja itse asiassa elokuva historia tyyppi Leonard Maltin, niin se ei itse asiassa hylkäisi tämän elokuvan, se haukui tämän elokuvan liittyen, että tämä on yksi niinku Rocky-klooni. Tää ei ole lälläkään nyrkkeily, ei todellakaan. Mutta eihän Maltin nyt tiedä yhtään mitään martial arts maailmasta ollenkaan. Se on varmaan ikinä koskaan näin martial arts elokuvaa muuta kuin tämän elokuvan verran. Mitä sääli. Kehtaa aina vielä väitä, että joo, tää Rocky-klooni on todellakin. Ei tässä ainakaan Stallone VR:ssa on sellainen asia. Varmaan nyrkkeilyelokuvissa niin se on suurin piirtein päässyt niin vanhoista Rocky-elokuvat läpi suurin piirtein, että on Maltin, ja se on riittänyt sille. Ja se on ainoa varmaan, miten se tehdään nyrkkeilystä. Mutta mä voisin kyllä epäätä, kun se on varmaan näin yhden martial arts-elokuvan tämän lisäksi, nimittäin siis Karate Kid, niin on varmaan on. Koska nimittäin jos herra tietää aika paljon elokuvahistoriasta, niin kyllä hemmetin, se on varmaan on niin näin Karate Kid. Aika moni niin kuin esimerkiksi arvostelija ja ne, jotka niin kuin periaatteessa haluaa tehdä paljon elokuvahistoriasta, niin ne on myös silloin aika hyvin niin kuin panostanut omaa tietoisuutta tuon omaan päänuppiinsa, että varsinkin, että ovat katselleet niin kuin Hollywoodin parhaimpia elokuvia totta kai. Ja Karate Kid on yksi niistä muutamista elokuvista, mitä 80-luvulla tehtiin, josta tuli niin kuin siis. Okei, kun on kassamagneetteja, joo, esimerkiksi Karate Kid, E.T. esimerkiksi, kaikkien elokuva, niin kuin, historiatyyppiä pitää sekin tietää, ja totta kai ja aika paljon niitä tuli 80-luvulla myös. Esimerkiksi kun sanotaan, niin kuin, että yksi maailman parhaimpia tieteiselokuvia, niin kuin Imperiumin vastaajaksi, kun eikä Star Wars. Sitten tietysti jatko-osa Jedin paluu totta kai. Sitten tämä Star Trek Wrath of Khan. Joo, sekin on semmoinen elokuva, joka kaikkien elokuvahistoriatyyppien pitää tietää totta kai. Mutta tämän elokuva sijoo todellakin Leon Maltin hylkäs. Ja perusteli sanat oikein Rocky-klooni. Tää ei ole nyrkkeily, tää on siis Taekwondota. Ja Taekwondo on itse asiassa jos mä nyt oikein muistan, se on Korean kansallislaji. Mutta mä en muista kummasta Koreasta tässä oikein puhuttiin, onko se pohjoinen vai etelä. Ei mitään armaa taustasta, mutta jos mä nyt oikein muistan, niin noin lopputaistelu, mikä tässä elokuvassa tuo, niin se käydään Soulissa ja Soulahan sieltä Etelä-Koreassa, joo. Eikö tässä on ollut nähtävästi Etelä-Koreassa päävastusta, joo. Eikä Pohjois-Korea. Mut tällä takana se lukee tätä karate-turnauksesta puhutaan. Karate ja taekwondo on kaksi eri asiaa, todella joo. Nimittäin, ei tässä kauan kun mä oon sen niinku ymmärtää niinku sen että taekwondo on enemmän niinku potkimista varten oleva niinku taistelulaji formaatti, että se potkitaan hyvin paljon. Samalla niinku, jos ottaa hyvä esimerkki, niin toi mä menisin, että mä olisin heittänyt niin sitten muutaan, mutta muutaan se myös lyödäänkin, joo. Mutta kyllä siinä vähän potkitaankin, kyllä joo. No, esimerkiksi ranskalainen savate. Se on hyvä esimerkki, joo. Kyllä, mutta se taekwondo on niin kuin, siinä siitä hyvä, koska ne on näyttäviä potkuja todellakin. Sen takia esimerkiksi kun näyttelijä Scott Adkins niin kuin periaatteessa niin kuin
ylpeilee aika paljon niin kuin siis tuolla taekwondolla, että se on loistava niin kuin, taisolain formaatti, koska potkut joutuu harjoittelemaan, että ne potkut menee paremmin ja korkealle. Kyllä joo. Paitsi tässä itse asiassa ne kaikista parhaimmat potkut tässä alkuussa, niin se vetää itse asiassa toi Philip Reed, totta kai joo. Et siis nämä kaikki muut, jotka tässä potkii, niin varsinkin niin tota Virtual Killer, tai onko se John Dye, joka oli myös tuossa Jeff Speakmanin täydennysase, eli Perfect Weapon elokuvassa, niin tota, se ei muistaakseni tainnut varmaan potki ollenkaan tässä elokuvassa. Yritti totta kai lyödä nyrkeillä joo. Sitten tämä Sonny Kraus, se näytti vähän niin kuin sen sellainen, että se on oikeasti vedetty jostain karulta tähän elokuvaan. Ja olta näytti muutama liike, sanoi, että eiköhän toi riitä tähän elokuvaan. Oi, vaan niinkin rooli itse asiassa ottaa sellaisia tyyppejä, jotka on niinku harrastanut niin jotain, sanotaan vaikka karatetta esimerkiksi. Mutta ei, ei saa. Näyttävästi elokuva tuo tätä, että ovat niin kuin sen saa pieniä nimiä. Antaa kolta ja kolta niille vähän jotain, jotta näyttää hyvältä. Koska ei nyt liian hyvältä saa olla, koska niitä kuuluu hävitä tässä elokuvassa. Sen takia. Mutta taas esimerkiksi niin tämä Travis Brickley, jota alkoi sitä, se toi Chris Pennin. Se on jo muistaakseni, mä oikein muistan, niin harrastanut joskus jotain taistelulajia. Että se sentään niin osasi sentään jotain, kyllä joo. Mutta taas Eric Roberts, niin mä menen tähän kahden vaiheelle. Mä veikkaan, että se joko ei ole osa niin kuin mitään, että se on varmaan opetettu kenties. Tai sitten niin kuin se on itse oppinut. Joo. Eikä se ole paha, että se itse oppii itse asiassa, koska mullakin on käynyt sillä tavalla, että mä jonkun verran vähän oppinut sitä sun tätä joo. Niin kuin vähän niin kuin siis ton muutaan ulkopuolella itse oppinut vähän niin kuin sitä sun tätä sillä joo. Ja toinen on siis täyspainotteinen, niin siis martial arts harrastaa toi Philip Rio. Kuten myös sen veli, Simon Rio, joka esiintyi tässä elokuvassa tuon Dejanin roolissa, niin se on myös täyspainotteinen martial arts tyyppi. Ja kuten myös stuntmies, jos mä muistan oikein. Taisi muistaa, että on stuntmiehenä tapaava sen nelosossa, muistaakseni. Koska silloin se mahtava niin se taistelukohtaus tuolla Sam Rillä, Mel Gibsonin hahmo on Martin Riggsia vastaan siihen talossa, jota kuljetetaan siinä rekan perässä. Kun se, toi, tää, Martin Riggs repii sen Samurin ja sitten tämmöisen kiinalaisäijän sieltä Mersun kyydistä, se tuu kylään. Sitten rupeaa hakkaa sitä äijää siellä talossa, mikä liikkuu sen rekan mukana. Joo. Joo, se oli summary, kyllä. Ja sitten sitten tämä Jay Shin Kwan, että alkoi se sitä, että tämä, siis tämä James Liu, niin se on kanssa myös täyspainotteinen, siis martial arts tyyppi joo, että siis se on harrastanut martial artsia pitkän aikaa ja se on tuttu monista rooleista, esimerkiksi sä pidät Chinatownissa. Sitten tapaamisen nelonen. Joo, se oli siinäkin, kyllä. Joo. Ja se on muistaakseni, tai se on muistaakseni jatko-osassa, kakkosessa myös vilahtamassa. Nimittäin Sanri ja ne muut hahmot, jotka tässä elokuvassa on, elokuvassa taistelussa, on amerikkalaisia vastaan, niin ne vilahtaa kakkoselokuvassa. Elokuvan, onko se puolivälissä hautajaiskohtauksessa, kun no, mä en puhu siitä nyt vielä yhtään mitään. Että joku sen suut, miksi sun piti paljastaa? Mä paljastan se sitten ensi viikolla sitten, kun mä puhun sitä jatko-osasta jo. Niin, paljastan se sitten joo. Ja kumminkin se ne
vilahtaa jo jatkossa. Se taisi olla muistakin sillä tavalla, että toi J.J. Kwanin haamo taisi olla jatkossa eri näyttelijä, jos mä muistan oikein. Mä oon kyllä väärässäkin jo. Mutta itse asiassa sen J.J. Kwanin matsi niin kuin Alexander Grady ja siis Eric Robertsin haamo vastaan kohtalaisen hyvä, joo, mutta ei täydellinen, nimittäin siis täydellinen matsi tässä elokuvassa, itse asiassa toi Tommy Lee vastaa Dehaan, eikä siis Philip Ree vastaa sen oma veli Simon Ring, niin se oli tämän leffan paras ottelu kerta kaikkiaan. Siinä meni potku perille, nyrkiiskut meni perille, kyllä joo. Se oli oikein kunnon Dyke Vandalta, kyllä joo. Niin osa on syytä kertoa myös siitä, että mä en itse asiassa paljasta tämän elokuvan tarinaa nyt ollenkaan niitä. Tämä on sen verran tuttu ihmisille, että tämä on muutama kerran tullut teemistä, mutta ei ole muistaakseni nyt ainakaan vähän aikaa, niin kuin nyt 2000-luvulla aina tullut. Mä näin tämän elokuvan ensimmäisen kerran 90-luvun lopulla televisiosta nyt ainakin, mutta mä olen myös nähnyt tämän, niin kuin siis ei DVD-nä, mutta VHS-nä ennen sitä kyllä joo, mutta mä ajattelin vaikka VHS-nä, että emme leikattu. Mutta mä näin 90-luvun lopulla tämän, tämä tuli kolmoselta ihan yllättäen. Ja mä muistan, että vähän kun mä olin kipeä siinä päivänä itse asiassa. Mä heräsin yhtäkkiä, kun kello tuli suurin piirtein jotain niin kuin 11 illalla. Mä olin koulussa opiskelemassa joo. Ja mä päätin sitten, kun mä olin kuumessa, mä kotiin sitten. Mä tiesin kyllä, että joo, tää tulee tänään ottaa. Mä heräsin just perhana vieköä, kun tää leffa alkoi. Mä missasin sen verran sitten nauhoituksesta muuta kuin sen verran, että alkukohtaus oli vaan tullut, mutta mulla on vieläkin se nauhalla joo, ja ainakin pitäisi olla. Ja se oli se ensimmäinen kerta, kun mä näin tämän täysin leikkaamattomana, kun kolmonen esitin täysin leikkaamattomana tämä elokuva. Ja siinä vaiheessa mä olin ihan totaalisesti myyty, mä olin hemmetin viekoista, tämä oli oikeasti näin hyvä, niin täysin leikkaamattomana, niin pakko sitten saada tämä täysin leikkaamattomana itselleni. Kunnes sitten mä sain sitten tämän DVD joo. En tiedä mennä, kun päivittää jossain vaiheessa, kenties Blu-raylle. Katsotaan nyt. Voi olla, saatana käteellä. Kyllä joo. Jatko-osat, mikä mulla on tällä elokuvalla, niin on kakkonen ja kolmonen. Nelosta mulla ei ole, koska mä en itse asiassa välittänyt nelosta alkaa. Mä katsoin sen ja ei ollut niinku mun mielestä ihan sopiva se elokuva tähän elokuvan sarjaan. Niin todellakaan. Et siis se olisi ollut kyllä paljon parempi, jos niinku Philip Ree olisi erottanut sen tästä elokuvasta sarjasta ja tehnyt sen sillä, että se olisi näytty ihan eri hahmoakin siinä. Ja elokuva olisi ollut eri nimi. Joo. Se on mun mielestä se elokuvan tarina mun mielestä sopiva tää elokuva. Niin todellakin tää elokuva sarja. Mut menkö nyt. Kyllä se kerran katselee mikä siinä. Joo. Ja Philip Reehan meinaa nyt sitten rebootata kokonaan. Best of the best. Sarja nyt sitten kokonaan, että se on nyt sillä lailla, että sieltä nähtäisi, että tulee uusia osia näköjään. Sitähän se reboot tarkoittaa, että jatkaa siihen, mihin viimeksi jäätiin. Eli siis saattaa tulla niin kuin siis toi viides elokuva näköjään, jos on ymmärtänyt oikein, niin mitä remakehän tarkoittaa uusinta versio. Reboot ei välttämättä tarkoita sitä kyllä jo ollenkaan. Mutta voihan minne väärässäkin olla. Ja Philip Ree meinaa itse asiassa etsi siihen uudet näyttelijät. Ja se meinaa tuottaa sen elokuvan, mutta se, että näytteleekö se Tommy Leeta siinä, niin sitä en tiedä. Se jää nähtääks. Mutta näin Philip Ree oli itse asiassa sanonut tuossa tämän elokuvan, siis Wikipedia-sivustolla englanninkielisellä, että sivun alimmassa reunassa oli sanonut eräässä haastattelussa, joka se oli antanut Action Elite, onko se nyt joku lehti vai joku televisiosarja, on antanut haastattelu, jossa se on suunnitellut, että
riipuutetaan tämä nyt sitten, että tulee uusi osa näköjään sitten. Ja mä itse asiassa yritin katsoa Philip Rain sivulta IMDb-sivulta, että olisiko sekin jotain uutisia vielä niin kuin tästä rebootista. Ei ole vielä tällä hetkellä yhtään mitään. Että toi on nähtävästi sen verran tuore toi uutinen, että ei ole vielä saatu niin periaatteessa, että on hyötyä niin periaatteessa nuijaa pöytään, että se on selvä, että nyt se tehdään. Sellaan. Mutta jossain vaiheessa sitten jo. Tää lukee ihan sitä takakannessa. You love this flick. The fight sequences are fantastic, sanoo Chicago Tribune-lehti. Kyllä! Taistelukohtaiset on loistavat, varsinkin lopputaistelukohtaiset. Ok, taistelukohtaiset on tietysti, niin kuin mä sanoin, Alexander Grady vastaa Changing One. Ja no ok, barbecue sun olla jo. Mikäs siinä? Mikäs siinä? Se on kyllä loistaa se, siinä maatsissa Alexander Grady vastaa Changing One, kun Grady sanoi se sama tietä. Ennen kuin rupeaa tappaleen, I'm gonna kick your ass. Ja tässä on muun muassa toisella kerralla sitten, missä käytiin sitten se viimeinen sitten kohtaaminen, Grady on päästy loukaantunut. Muista, että tässä on, I'm gonna rip your head off. Hyviä heittoja. Erik Robertsilla tämän leffas, kyllä joo. Kyllä joo. Elokuvan on ohjannut Robert Rattler. Ja se on sama ohjaaja, joka ohjasi myös jatko-osan, eli siis kakkoselokuvan myös. Sen jälkeen Rattler meni sitten ohjelmaan yhden loistavammista Marshall-leffasta, sitten Showdown. Kyllä. Se on kyllä hito sääli, että Rattler ei olisi niin kuin sitten 2014 vuoden jälkeen tehnyt ohjaajantyötä ollenkaan. Se kyllä ohjasi vielä 90-luvun loppupuolella, se 97, niin Oliver Craneria elokuvassa TNT. Mulla oli se kasetilla, taisi olla 98. Mä näin sen elokuvan kerran, mutta se oli täysin leikattu ja se ei ollut mikään loistava. Mutta olisi kyllä hyvä nähdä se TNT-elokuva, niin on uudestaan täysin leikkaamattomana. Jos vaikka kenties jostain löytäisi, niin sitä tiedä vielä. Mutta sitten sen aika koittaa sitten, kun se koittaa. Jos joku nyt sanoo, että eiks Robert Rattler ohjannut kolmatta elokuvaa, siis tätä. Itse asiassa ei ohjannut, nimittäin kolmannen elokuvaa olisi Philip Reed. Niin sen takia se ei ohjannut sitä kolmatta elokuvaa, eikä ohjannut neljättä elokuvaa, koska Philip Reed ohjasi myös neljännen elokuvan itse jo. Elokuvan musiikki, niin tässä on vain yksi biisi, josta mä diikkaan hyvin paljon, nimittäin. Se on mullakin heti, kun tulee sellainen hyvän olon tunte, että pitäisikään muunkin lähteä puntisalle nostaa vähän painoja. Se on sillä lailla, että heti saman tien mieleen, kun rupesi soimaan tässä elokuvassa biisi. Something so strong. Aivan loistava biisi. Tulee vähän heti, vähän niin kuin samalla lailla, kun kuulee niin kuin jos Rocky elokuvassa, Rocky kolmosessa, niin Eye of the Tiger, niin tekee mieleen lähteä saman tien heti nostelee punteja. Joo. Heti, tästä tuli heti sama asia, niin kuin just silloin. Voimakkaana kuuluu Something So Strong, niin Turning Me On, niin aivan maata kyllä lähtee nostaa punteja. Kyllä, hyvä puntirolibiisi kyllä joo, samalla on kuin Eye of the Tiger, jolla nyt tulee tämä suosikkikohtaus. Se on itse asiassa se loppukohtaus. Dayhan vastaa Tommy Lee. Varhin Tommy Lee upe potku, kun sä potkisit Dayhan ja turpii koko ajan. Tämä on mahtava. Uhuh. Se on sitä Dyke Vandalta parhaimmistoa jo. Upe kolme potkua niin suurin piirtein. Se taisi olla sillä lailla, että se potkasi niin vyötärölle, sitten se potkasi tuohon rintaan ja se potkasi vielä päähän vielä kolme potkua, upea potku joo.
Kyllä, ja sitten vielä kierre potku upea vielä sellainen. Taivuttaa itsensä ja potkaisee kiertelää vielä suoraan kaveria pläsiin. Ai, ai, ai. Kyllä. Joo. Nyt tulee sitten mun tähtiarvion aika. Ja mä annan tälle täydet 5 tähteä. Tämä on edelleen hemmetin loistava toimintaleffa. Kyllä. Näkisin myös tämän niin kuin urheiluelokuvana myös, koska tämä on niin kuin, siis urheilupainotteinen elokuva. Että sillä lailla, että jatko-osa 2 ja 3 ja 4, nehän on yksi jotain tosi toimintaleffoja, mutta tämä on niin kuin, siis toimintaurheiluelokuva, joo. Kyllä. Joo, ensi viikolla tulee sitten jatko-osa, eli 2. elokuvan arvostelu. 3. elokuva, niin mä teen sinänsä sillä, että mä pidän, niin kuin, pidän breikin 3. elokuvan kohdalla. Että mä teen sen sitten kyllä tässä lähiaikoina joo, mutta ei ihan heti vielä, koska mä oon tällä hetkellä vähän kiireinen. Mulla on muutakin tapahtumaa tällä hetkellä elämässä, kun toi koulu, niin sen takia. Että sillä mutta kyllä se tulee, kyllä se tulee. Sen voi luvata teille, kyllä se tulee. Joo, kuten myös ennen kuin ensi viikolla maanantainen toi 2. arvostelu, kyllä se tulee, kyllä se tulee. Mä pyrin tekemään sen, eikä nauttaa se arvostelu jo ennen maanantaita, joo. Kyllä. Ja painakaa tykkänappaa, jos tykkäsit tästä arvostelusta, painakaa peukkua alas, jos tykkänä pääsee katseen. Ja nähdään sitten jälleen maanantaina sitten voittamaton isku 2. parissa, eikä best 2. arvostelun merkeissä. Toivomuksia saa lähettää, mä otan niitä totta kai vastaan ja kirjaan ylös, mitä te haluatte kuulla. Ja jos siellä nyt joku ajattelee, että hei, tee kuestelokuva uusi tarvittelu, niin ei hätää, ei hätää. Se on itse asiassa suunnitella mulla jotenkin, ei hätää, ei tarvitse ilmoittaa sitä mulla ollenkaan. Et sillä, mutta jos on joku semmoinen, mitä mä en ole vielä aavistanut, niin ehdottakaa mulle ehdottomasti joo. Mutta nähdään ensi viikolla, se on moro.